on kova. Pitää linjata kunnolla. Tää on huonosti nukuttu yön jälkeen, niin tää ei oo nyt ihan idea. Kantava kannas. Tää on tuo aika pehmeä, toi kiven vieressä oikealla puolella, niin sinne oli mua niinku tää asti. Aha. Mä kävin kädessä. Mä ymmärrän. Mä kävin. No joo. Voi jäädä tänne. Vaihdetaan sitten ensi kierrosta. Ei tässä mitään lepotaukoa minusta ensinkään. Valtava hienoa pyörän käsittelyä. Kiitos, kiitos. Jos millään ilkiät, niin tuo eturengas tuolta. Ja luulen, että se on parempi tarrattepa. Taikka se tuohon suoraan, jos se voi lähteä. Kyllä pysähtyy nuihin, niin älä jarruista. Mutta kun on pikkukoparata vielä kaupasta, niin niitä tarvitsee. Sen teit, että sä alat harrastaa enkä. Oli vaan noin 60 SM jälkeen. Niin. Joo. Se suottuu olla. Kun en muista huumeitakaan käyttöön, niin se olisi loogisi selitys tälle ajatukselle, mut... Tässähän on kuin lumiuhka.
Jami on saunassa. Me olemme kärryn sulkaiset, kun metriäkään enempää. Hei, pyörä vähän pesee. Tää ei tiedä.